No niin, tervetuloa Hallinnoi dataasi demosessioon. Mä oon Jukka Ahtikari ja työskentelen täällä erilaisten pilvikonesali- ja edge computing-alueen asioiden parissa. Ja haluttaisiin kertoa tästä Hallinnoi dataasi otsikon alla erilaisia näkökulmia. Mulla on täällä hienot hyvät kollegat mukana ja he esittäytyy tästä myös saman tien alkuun. Moi, mä oon Marko Lepola ja mä teen 5G- ja teollisuusratkaisuiden kehityksen parissa töitä. Moi, mä oon David Ollas. Teen myös liiketoiminnan kehitystä Jukan tiimissä ja teemme erilaisia ratkaisuja, jotka pohjautuu pilvi- ja konesali sekä yhtä lailla kanssa 5G-teknologiaan. Tosiaan, jos mennään sitten varsinaiseen asiaan, niin tässä voisi ehkä alkuun ottaa tämmöisen kysymyksen, jos vaikka Markolle esittäisi, että mikä on nyt muuttunut, mitä on uutta tässä ympäristössä, minkä takia tavallaan mä haluan tässä demon kautta tuoda tiettyjä asioita esiin. No nyt tapahtui sellainen asia, että monet teknologiset asiat kypsy yhtä aikaa. Eli meille tuli tietoliikennekapasiteettiin merkittäviä parannuksia, erityisesti 5G:n tulon myötä. Sitten tämä kaikki, se, että minkälaista reunallaskentakapasiteettia on saatavilla, miten se voidaan sijoitella, miten se liittyy pilviratkaisuihin, niin se teki merkittävän hyppäyksen eteenpäin. Ja myöskin tämä algoritmien kehitys, että millaisilla algoritmeilla tätä datan hallinnointia voidaan tehdä, millaista analytiikkaa siihen voidaan tehdä, niin se on viime vuosina tehnyt huikean loikkauksen eteenpäin. Ylipäätään sekin, että yritykset on saanut, eri organisaatiot on saanut palveluita käyttöön, mitä he voivat poistaa niin sen abstraktiokerroksen. Eli ei puhuta enää pelkästään hienoista sanoista, kuten kehittäminen ja näin, vaan että voidaan se tuoda sinne käytäntöön. Eli yhtä lailla vaikka työntekijän havainnointikykyä lisätä osana prosessia, jolla sitten tehostaa ja saada enemmän ehkä laatuakin tekemiseen ja yhtä lailla niin kuin työnteko pysyy myös tekijälle mielekkäänä. Ja ehkä jos tähän ei vielä nosta, niin ehkä voisi sanoa näin, että se palvelun ja palveluiden niin kuin lisääntyminen niin teknologian kuin ihan siinä, ihan niin kuin kaikki tietää niin kuin tavallisena asiakkainakin, että se palvelun näkökulma on yhä enemmän korostuu ja sellainen saumattomuus just näissä datavirroissa korostuu. Ja ehkä varsinkin mitä me ollaan havaittu, että kehitysprojektit itsessään niin kuin myös yleensä skaalautuu isommiksi, että ne ei ole sellaisia irtonaisia tai itsenäisiä juttuja. Juuri näin, ja sitten myöskin se, että päästään ratkomaan aina hyödyllisiä ongelmia. Että löydetään sen skaalauksen kautta, validoidaan se, että ollaan ratkaisemassa merkittävää ongelma, ja sitten pystytään helposti laajentamaan ja skaalaamaan seisoksi. Ehkä tuohon yhteistyökuvioihin ja muihin, niin meillä on ollut tässä tietysti taustalla Teliana, että ollaan lähdetty tietoliikennepuolelta ja yhä vahvemmin tultu sinne IT- ja ehkä voisi puhua ICT-asioista, niin miten te näette, että se tavallaan nämä eri elementit linkittyy sitten tähän esimerkkinä nimenomaan tähän datavirtojen ja niiden hyödyntämiseen, mutta myös edge computingin toimintaympäristöön? Nykyään ne komponentit tietenkin on saatavissa, kuten Markokin sanoi, että kun teknologia on kypsynyt siihen tasoon, että sitä voi aidosti yhdistää myös loppupäähän, eli siellä, missä oikeasti niin kuin organisaatiolla tapahtuu. Tietenkin niin kuin jos laitteistoa katsoo, mitä tässäkin on näkyvillä, niin ihan normaali niin kuin PC-setappi ja sitten yhtä lailla niin kuin NS-Edge-laitteena toimii näinkin pieni tietokone. Tietenkin robustiin kohteisiin täytyy koteloida sun muuta. Mutta sitä tehoa löytyykin jo niin paljon, että sä pystyt tekemään sitä tarvittavaa laskentaa lokaalisti. Eli nimenomaan sulla on se prosessi, joka tarvitsee sen niin kovan intensiivin niin kuin laskennan ja sä pystyt sen tuomaan. Yhtä lailla se, että ratkaisut on rakennettavissa niinkin, että sä voit ne levittää niin kuin yhdeksi kokonaisuudeksi ja myöskin se, että ne on monimuotoisia. Eli silloin puhutaan hybrideistä luonnollisesti. Eli sun ei tarvitse enää tuijottaa pelkästään sitä yhtä kohdetta, vaan että hyödynnät julkipilvestä saatavia hyötyjä. Jos data on pakko pitää Suomessa, niin se ei edelleenkään se ei rajoita julkipilven käyttöä. Ja yhtä lailla laitteet, joita käytät kentällä, niin näinkin pystyy ulottamaan kaiken sen älyn ja kyvykkyyden, mitä julkipilvessä on saatavissa läpi linjaa. Mites, nyt jos otetaan tähän vielä tämä meidän yksi tärkeä asualue Teliassa, myös tietysti verkot myös, niin miten sä Marko näet sen puolen? Tämä on juuri sellainen, mikä täydentää tätä reunalaskentapakettia erinomaisen hyvin, että nyt me voidaan tuottaa esimerkiksi erittäin liikkuvia käyttötapauksia, ja siihen erinäköiset verkottamisratkaisut 4G:stä 5G:hen tuo sitten sen ulottuvuuden, mitä aikaisemmin ehkä ei siinä määrin ollut käytettävissä. Se saumattomuus ja yhteentoimivuus alkaa olemaan aidosti siellä teknologiatasolla. Kyllä, juuri näin. Joo. Ja sellainen ehkä tavallaan, mikä tietysti itse, kun ollaan täällä Telian puolella tehty pitkään näitä töitä ja nähty, niin just tavallaan asiakkaillakin yhä enemmän aletaan nähdä näiden ekosysteemien rooli. Tavallaan nämä verkostot ei pelkästään ole niin kuin, että tietoliikenne ja tietokoneet juttelee, vaan myös nämä erilaiset toimijat yhdistää palveluita. Ja siinä varmaan tavallaan tämä meidänkin kyvykkyys hybrid-puolella ja muualla niin helpottaa sitä asioiden kehittämistä.
Meillä oli tuossa muutamia tämmöisiä demoja, käytännön demoja ja muita, ja meistä tarvittiin itsestämmekin siinä nyt sitten jotain videoa tehdä, niin haluatteko te vaikka jotain kommentoida siitä? Katsotaan tästä esimerkkiä, miten me tähän demoa valmistellessa me juuri tehtiin, kun käytiin tuossa aamulla kahvilla. Eli tämä demo näyttää nyt hyvin sitä, että millaisia kyvykkyyksiä näille uusille algoritmeille oikeasti on muodostunut. Eli tällaiset data-analytiikkaan pohjautuvat jutut pystyy tekemään erittäin laajaa hahmontunnistusta, ne pystyy luokittelemaan asioita, ne pystyy tunnistamaan tapahtumia, tilanteita, ominaisuuksia, ja se voidaan ulottaa jopa ihan siis niin kuin ihmisten, hahmojen, tunteiden, kasvojen tunnistuksen puolelle. Ja voidaan oikeastaan siitäkin ottaa vielä tähän tällainen mielenkiintoinen jatkodemo mukaan tähän pyörimään. Joo, ylipäätään sitten, kun mennään siihen yksityiskohtaan, että kasvoista halutaan tunnistaa eleitä, asioita, miten reagoi tunnetiloja, niin ne saadaan niin kuin verrattain helposti, niin kuin demokin näyttää. Eli ei tarvitse enää tietenkään itse pohtia, mitä tapahtuu, ylipäätään sen, että voidaan tätäkin tapahtumaa vasten tunnistaa asioita. Tärkeää on tietenkin se, että toimitaan niin kuin vastuullisesti ja turvallisesti, ja tietenkin niin kuin uusi teknologia sen mahdollistaa, mutta sitä täytyy osata käyttää oikein. Eli niin kuin mekin ollaan tässä demossa rakennettu, että kuvia ei tallenneta mihinkään, ne vaan indeksoidaan, eli tunnistetaan vastinpari, että henkilö on kyseinen henkilö, joka on kuvassa, ja sitä, että hänen tunnetila vastaa sitä tunnetilaa, jota niin kuin hän oikeasti tässä esittää. Eli puhutaan koneoppimisesta, on opetettu konetta tunnistamaan tietty malli, ja sitä, että tässäkin tapauksessa niin tuotu palvelut lokaalisti käyttöön siten, että niin kuin oikeasti se kaiken pilven kyvykkyys löytyy siitä kamerasta, joka kuvaa, ja sitten paikallinen tietokone murskaa sitä. Ja yhtä lailla sitten, että lähettää kuvan takaisin pilveen tunnistettavaksi ja indeksoidaan, eli tunnistetaan vasten niin kuin tätä master NS-kuvaa, joka sitten palauttaa sen tiedon, että tämä kyseinen henkilö on tämä henkilö, ja sitä, että niin kuin, miten hänen tunnetilat on. Ja kun nämä pystytään kokonaisuudeltaan analysoimaan, niin sekin tuo sitten lisäpotkua kehittämiselle, että kun sulla rullaa tämä malli jatkuvasti. Näiden algoritmien opettamiseen löytyy paljon kaupallisia opetusaineistoja, mutta niitä voidaan myös rakentaa ja luokitella itse. Eli tässä löytyy huomattava määrä joustavuutta siitä, että miten tämmöinen kokonaisuus rakennetaan ja kuinka se opetusaineisto tuotetaan. Ja niin kuin sanottu, niin tämä on demo, tämä on esimerkki, eli tässä voidaan ajatella myös sitä, että tässä nyt on kamera, niin yhtä hyvin siinä anturin paikalla voi olla joku muu, joka kerää tietoa ja dataa, esimerkiksi ihan tämmöisissä asioissa, kun vaikka mietitään jotain teollisuuden laatua tai jotain muita, eli siellä voi olla jotain muitakin mittareita tai antureita, joilla seurataan, ja hyvähän on nostaa esille, vaikka tässä nyt oli aika staattisia nämä liikkumiset ja hahmot siinä enemmän, niin se, että nimenomaan 5G ja muut mahdollistaa tämmöiset, voisiko sanoa vaikka dronen tai muiden hyödyntämiset, eli voidaan sitä informaatiota kerätä ja nimenomaan hyödyntää tavallaan tätä samaa shablonaa. Mites jos ajatellaan nyt vähän niin kuin esimerkkeistä laajentaa, niin tämmöisiin erilaisiin sovellutuksiin tai muihin, niin minkä tyyppisiä ajatuksia ja näkemyksiä teillä on sillä saralla? Esimerkiksi nyt vaikka teollisuudesta me löydetään tämän tyyppisille sovelluksille huomattava määrä käyttökohteita. Vaikkapa turvallisuuteen liittyviä asioita, pidetään ihmiset poissa vaarojen kohdalta, tai tehdään vaikka tuotelaadun seurantaan liittyviä tapauksia. Eli seurataan jonkun kokoonpanotyön oikeellisuutta tai varmistetaan siitä, että oikeat lähetykset esimerkiksi lähtee lähettämästä liikkeelle. Ylipäätään myös rakennustyömaillakin seuranta ja havainnointikyvyn lisääminen kanssa ja sitä, että kun aina kuitenkin rakennusprosessissa aina palataan sitten kirjoituspöydän ääreen niin sanotusti, ja muokataan piirroksia, vaikka ne onkin tietomalleja saatavissa tietokoneen kautta. Mutta että kun sä pystyt live-tilanteen tuomaan esille hyvinkin helposti ja sitä kautta kanssa, kun havainnointikyky lisääntyy, niin tiedon kuittaaminen esimerkiksi varastohallintamielessä niin toimii myös prosessiluontoisesti aika hyvin. Yksi kanssa esimerkki, jos katsoo puhtaasti niin kuin kuluttaa markkinaa, niin vertaan vaikka itseni, menen vaatekauppaan, ostan vaatteita, hiihtokamat, niin tällaisella havainnoilla pystyy lisäämään kanssa ja helpottaa mun ostokokemusta. Ja varsinkin se, että sit mun palvelua voidaan parantaakin sitä kautta ja verrattain helposti oikeastaan.
Joo, ja ehkä itse nostaisin vielä tuossa nimenomaan esimerkiksi tätä asiakaspalvelupuolen kehittämistä, jossa nimenomaan tietyt anturit ja asiat voi olla auttamassa sitä automaatiota. En tarkoita, että sieltä ihmiset häviää palvelemasta ihmisiä, mutta voidaanko sanoa, että tietyissä rutiineissa voidaan hakea sitten tavallaan nopeutta ja ketteryyttä. Ehkä vähän liittyy tuohon, mitä Davidkin nosti esimerkkinä, sitten sitä kaupankäynnin vaihettakin. Ja sitten toinen on tietysti sellainen mielenkiintoinen, mikä liittyy esimerkiksi meidän kiinteistöjen ja kiinteistöautomaation hyödyntämiseen ja esimerkiksi sille tarvittaa, koska siellä sitten tietysti älyä tulee yhä enemmän lisää, mutta ennen kaikkea myös ne on aikamoisia verkostoja, ketkä sitten esimerkiksi rakennuksia hoitaa ja huolehtii ja nimenomaan siellä on myös kaikkea muuta. Jos ihan muutama tämmöinen kysymys vielä tähän, niin miten te näette, että mitkä on nimenomaan niitä, mitä tavallaan tuossa alussa nostettiin, että me olemme niin kuin kypsiä eri niin kuin teknologiatasoilla, palvelut kehittyy ja muuta, niin miten tavallaan tämä meidän nykytilanne, miten edetään asioissa, miten laittaa hommia liikkeelle? No, ihan ensimmäinen asia on tietysti se, mistä jo mainittiinkin, eli yksityisyyden suojakuntoon. Kameraselosteet, GDPR-vaatimukset huomioidaan näissä projekteissa. Ja sitten lähdetään tekemään järkevistä kokeiluista sellaisia, että ratkotaan olennaisia liiketoimintaongelmia ja viedään ne sitten kokeilun jälkeen siihen isoon skaalaukseen. Nimenomaan siitä kokeilusta kans kuvaa helppoutta, että kun tehdään skaalautuvia ja konfiguroitavia elementtejä, niin halutaan, että se varsinainen kokeilu tulisi kuvastaa myös tuotantoa. Eli että se, mitä otat käyttöön kokeilussa, voit ottaa hyvinkin niin kuin pienellä skaalauksella myös tuotantoon. Kuten Marko nyt sanoitkin, että sittenhän tietenkin on tiettyjä standardeja, joita pitää noudattaa, mutta ne on enemmänkin mahdollistava tekijä siinä vaiheessa. Sitten tietty myöskin jatkuvien palvelujen elementti on tosi tärkeä, eli se, että kun sä otat tämän osaksi prosessia ja haluat sillä parantaa prosessia tai saada sen läpinäkyväksi, niin täytyyhän sitäkin ylläpitää. Ja sen pystyy niin kuin verrattain helposti kanssa tekemään jo, jos katsoo vaikka meidän näkökulmasta, niin meidän nykymallillakin. Mä tähän täydentäisin vielä täällä, että nimenomaan mun mielestä tässä on myös erinomainen paikka tämä, koska tässä tavallaan puhuttiin datahallinnasta, niin tietyllä tavalla keskiössä, niin se on myös hyvä lähestyminen siihen, että liiketoiminta ja tietohallinto ja tietotekniikka voi tehdä yhteistyötä. Eli tässä löydetään varmaan sellaisia hyviä polkuja nimenomaan sen palveluiden kehittämiseen ja nimenomaan siihen sovellutusten hyödyntämiseen niin, että koska näihin aika usein liittyy myös sen toimintamalliuudistusta, että tämä ei ole pelkästään vain teknologiaa, vaan tämä on nimenomaan sitä liiketoiminnan kehitystä. Selvä. Me ollaan nyt tässä tämä demokuvio käyty läpi ja nimenomaan haluan korostaa, että tämä demo, missä on näitä kuvia ja kamera-antureita, niin on vain esimerkki. Eli mahdollisuudet on laajat, sovellutuksia voidaan viedä eteenpäin. Kiitos.